siinä on vähän vaavan palakkaa. Osta kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sitten siitä rahaa ja makkaralla. Niin. Ei muuta kuin moi! Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, ei kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Hei, sä voit ottaa ton mun verkun laina, että pääset kotiin, mut... Ossi, tarkkana! Siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä on tottunut ton mopoa.
kaupalta terve. Sulle tuli postin mukana tämmönen. Morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Joka sinä on? Älä! Painu vittuu, saatana!